I myself will carry you to the gates of Valhalla. Meidän yhteiskunta on pikkuhiljaa poistumassa kulttuuriselta keskiajalta kohti valistuksen aikaa. Orjenpitoa ei Suomessa sallita eikä homoja laiteta linnaan. Kuolemantuomio ja muu fyysinen väkivalta on poistunut rangaistusvalikoimasta. Vanhakantaisimpien harmiksi edes vaimonsa ei saa enää raiskata eikä vanhemmilla oikeutta lyödä lapsia vaikka kuinka kuvittelisi heidät omistavansa. Mutta yksi on ja pysyy sallittuna. Poikien rituaalisilpominen, jota myös ympärileikkaamiseksi kutsutaan. Tätä takapajusten heimoyhteiskuntien barbaarista perinnettä ei näköjään saa lopetettua Suomesta millään ilveen. Kannattaa pitää mielessä, että tämä tapa aiheuttaa laajan kirjon jopa kuolemaan johtavia komplikaatioita, joita esiintyy vääjäämättä vielä sterileissä sairaalaolosuhteissa tehtynäkin. Pieni riski olisi tietysti hyväksyttävissä, jos toimenpiteistä olisi saatavissa mitään todistettavissa olevaa lääketieteellistä hyötyä, mutta kun ei ole. Tämä brutaali ja hengenvaarallinen toimenpide nauttii edelleen valtiovallan hyväksyntää, samalla kun heimoyhteiskuntien edustajat vieläpä vaatii sen laajempaa hyväksymistä. Viimeisimpänä turkulainen kokoomuksen kunnanvaltuutettu Muhis Azizi, joka vaati operaation siirtämistä julkisen terveydenhuollon vastuulle. Tämä barbaarinen perinne onkin jalosti yhdistänyt muutoin keskenään nahistelevat muslimit ja juutalaiset puoltamaan poikalapsien rituaalisilpomista. Joten nostetaanpa kissa sitten pöydälle ja käydään ympärileikkaamisen puolustajien argumentit läpi, kuten Azizi toivoo. Mä oon käynyt tätä keskustelua aktiivisesti kohtaa parisenkymmentä vuotta ja mä tunnistan poikien ympärileikkauksen puolustajilta 4 säännöllisesti toistuvaa vakioargumenttia. Ensimmäinen on, että jos ympärileikkausta ei tehdä Suomessa valvotuissa oloissa, se tehdään jossain muualla puoskareiden toimesta. No se on silleen, että suomalaiseen kansanperinteeseen, puhumattakaan erilaisista takapajuisemmista kulttuureista, on kuulunut vahvana osana myös perheenjäsenten pahoinpiteleminen. Ehkäpä perheväkivaltakin voitaisiin sallia, kunhan perheenjäsenet vietäisiin asianmukaisesti lääkärin pieksettäviksi. Tulisi sekin homma sitten hoidettua oikein terveydenhuollon ammattilaisen toimesta mahdollisimman pieni riskejä ja samalla saataisiin oikein työllistävä vaikutus, eikö vaan? Samaa perustelua voisi tietysti käyttää vaikka tyttöjen ympärileikkaamisen puoltamiseksi, koska tyttöjäkin kärrätään heimoalueelle silvottaviksi. Tämä logiikka tietysti koskee kaikkia yksilön itsemääräämisoikeutta loukkaavia väkivaltaisia rituaaleja. Ei meillä saa sitoa lasten jalkoja, venyttää kauloja, asentaa puukiekkoja lasten huulin, tatuoida heidän kasvojaan, pakottaa harrastamaan seksiä aikuisten kanssa, tai altistaa heitä hengenvaaralliselle aikuistumisriiteille vanhempien päätöksellä. Eikä pidä saakaan. Kaikki nämä edellä mainitut asiat on lapsen oikeuksien loukkauksia, huolimatta siitä, että niitä pidetään jossain päin maailmaa osana sikäläistä kulttuuria. Toinen näennäisperustelu on se, että ympärileikkaus on tärkeää kyseistä tapaa vaaliviin kansanryhmiin kuuluville lapsille, koska muuten heitä kiusataan erilaisina tai he eivät koe kuuluvaansa omaa yhteisönsä. Vuonna 2014 juutalaisten seurakuntien keskusneuvoston puheenjohtaja Gideon Bolotowski väläytti just tätä samaa tekosyytä puoltaessaan poikien ympärileikkaamista. Bolotowski siis kertoi, että jos hän ja uskonveljensä eivät pääse leikkeleen pikkupoikien pippeleitä, niin he eristää nämä lapset johtamasta yhteisöstä. Ihana rakastavaa ja ymmärtäväistä. Eikä ollenkaan sosiopaattinen tapa suhtautua oman yhteisönsä puolustuskyvyttömimpiä heikompiin jäseniin. Jutussa myös kerrotaan, siis voitteko kuvitella, että Suomessa on ihan oikeasti päiväkoti, jonka sisäänpääsykriteereihin kuuluu lapsen sukupuolielimien tarpeeton silpominen. Siis kuinka ainutlaatuisella tavalla täytyy olla sekasi päästä työskennelläkseen sellaisen päiväkodin johtokunnassa, joka työkseen kyylää hoitoon tulevien lasten pippeleitä. Puhumattakaan nyt niistä vanhemmista, jotka vie lapsensa tuollaisten sadistien hoidettavaksi. 3000 vuotta vanhoihin uskonkappaleisiin vetava Bolotowski toteakin, että jos ympärileikkaus kielletään Suomessa, niin juutalaisyhteisön on pakko muuttaa pois sellaisesta antisemiittisestä maasta. Mä sanon tämän nyt silläkin uhalla, että joku alkaa märiseen rasismista tai antisemitismistä.
Jos nämä todella on niitä ihmisiä, jotka ei voi hyväksyä lastaan joko osaksi yhteisöään tai perhettään silvomatta häntä, niin keräpä toki kimpsut ja kampsut ja paino sitten helvettiin täältä. Meidän yhteiskunta ei todellakaan tarvitse ihmisiä, joiden moraalifilosofia oikeuttaa ympärileikkauksen kaltaisen ihmisoikeusloukkauksen. No, kolmas tekosyy nimenomaan poikien ympärileikkaamisen puoltamiselle on se, ettei se ole verrattavissa tyttöjen ympärileikkaamiseen. Sinällään vertailu tyttöjen ja poikien ympärileikkausten välillä on ainakin mun mielestä ihan tarpeetonta, koska molemmissa tapauksissa loukataan tarpeetta lapsen oikeutta fyysiseen koskemattomuuteen. Vaikka ympärileikkauksen fyysisesti brutaaleimmat muodot tietysti koskeekin pääosin tyttöjä, ei ne yksilönvapauden loukkauksena ole toinen toistaan vähäpätöisempiä. Mikä tahansa ilman lääketieteellistä syytä tehty ympärileikkaus kohteestaan huolimatta on loukkaus yksilön itsemääräämisoikeutta kohtaan ja pitäisi olla jo sillä perusteella kiellettyä. Poikien ympärileikkaamista puoltavien näennäisargumenttien extra megabonus on erityisesti sosiaalisesta mediasta tuttu klassinen toteamus, sehän on vain pieni pala nahkaa. Mä kuvittelisin, että yhtä typerää logiikkaa voisi käyttää vaikkapa sellainen vanhempi, joka aikoo leikata lapseltaan korvanlehdet irti. Teoriassa ne on toki vaan pienet palaset nahkaa ja rustoa, mutta ne on kehittynyt evoluution seurauksena palvelemaan tiettyä hyvin tärkeää tarkoitusta, aivan niin kuin esinahkki. Suomalaista julkista keskustelua ympärileikkaamisesta on hallinnut toinen toistaan tyhmempien aikuisten kavalkaadi, ja siinä keskustelussa vallitsee kummallisia kaksoistandardeja. Esimerkiksi sosiaali- ja terveysministeriön tiedotteessa tyttöjen ja poikien ympärileikkaaminen asetetaan vastakkain, ja ilmoitetaan, että tyttöjen ympärileikkaaminen ilmentää sukupuolten epätasa-arvoa. Eikö kenen tahansa alaikäisen ihmisen sukupuolielinten silpominen ilmennä äärimmäistä epäoikeudenmukaisuutta kaikkia sen uhreiksi joutuneita kohtaan? Nämä pienet ihmistaimet vieläpä lähes kyseenalaistamatta luottaa meidän aikuisten suojelevan heitä kaikelta pahalta. Mitä helvettiä siellä STM:n virkailijoiden päässä oikein pyörii, kun lapset laitetaan kilpailemaan siitä, kenelle tulee olla sukupuolensa perusteella oikeus fyysiseen koskemattomuuteen ja kenet taas uhrataan jumalille. Vaan osataan sitä kuulkaa muuallakin valtionhallinnossa, kuten korkein oikeus todisti vuonna 2016. Ensimmäisessä ennakkotapauksessa nigerialainen isä oli ympärileikkattanut 7- ja 12-vuotiaat poikansa. Tuomioistuin ei kuitenkaan nähnyt rangaistuksen arvoiseksi ongelmaksi, että lasten henki oli vaarannettu viemällä heidät puoskarille silvottaviksi. Vasta toista tapausta käsiteltäessä koko linjas rangaistuksen arvosta olevan se, että toisen vanhemman kielteinen mielipide tähän ympärileikkausoperaatioon oli jätetty huomioon. Kummassakin tapauksessa myös toimenpiteen suorittanut puoskari jäi ilman sanktiota. Miettikääpä, Suomen korkeimman oikeuden tulkinnan mukaan Suomessa asuvat poikalapset ei siis nauti lain antamaa suojaa fyysistä väkivaltaa vastaan, vaan he on omaisuutta, jota saa vanhempien yhteisellä päätöksellä silpoa ja vammauttaa. Myös keskustan perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikko otti viime kesänä kantaa ympärileikkauksen kieltämiseen, siis tyttöjen ympärileikkaamisen kieltämiseen. Se on kyllä lausuntona ihan sieltä synkimmästä suolenmutkasta, kun ministeri antaa ymmärtää, että lasten oikeusturva riippuu sukupuolesta ja että pojilla ei tule olla samoja oikeuksia kuin tytöillä. Hyvää työtä, Annika. Siis vittu, ihan A-luokan toimintaa ihmiseltä, joka yrittää aina tilaisuuden tulle edistää poliittista näkyvyyttään korostamalla tasa-arvon merkitystä poliittisessa päätöksenteossa. Vuonna 2015 poikien ympärileikkauksen kieltämistä yritettiin tuoda eduskunnan käsiteltäväksi kansalaisaloitteen kautta. Ja kuten me ollaan jo huomattu, niin median tuki kansalaisaloitteelle on elintärkeää. Mutta suomalaisessa mediakentässä ei jaksettu innostua jostain niinkin pliisusta jutusta kuin lasten oikeuksista. Lopputulokseksi saatiin noin 3400 aloitteen allekirjoitusta ja tasa-arvojargonissa marinoidun median haisevat terveiset yhteiskuntamme poikalapsille. Onneksi me saadaan kuitenkin säännöllisesti kuulla, mistä tyhjänpäiväisestä journalistien Twitter-kaverit on kulloinkin loukkaantunut ja ketkä viidakon tissit rantahotellilla reality-tomppelit on edellisillä jaksossa hieronnut genitaaleja yhteen. Vaan osataan sitä muuten kolmannellakin sektorilla.
Ainakin vielä 2008 Ihmisoikeusliitto löysi järkisyyt aktiivisen tyttöjen ympärileikkaamisen vastustamiseen, mutta kannatti poikien ympärileikkaamisen sallimista. Myös Väestöliiton mietinnössä todetaan, että poikien ympärileikkaamiselle ei ole juridista estettä. Mutta koska pikkupoikien pippeleitä silpovien barbaarien tunteita täytyy ymmärtää, jää johtopäätökset toimenpiteen tuomittavuudesta kuitenkin tekemään. Ja ihan oma lukuunsa on sitten ne lukuisat julkisella rahalla pyörivät tasa-arvolautakunnat, työryhmät, kolmannen sektorin järjestöt ja muut humppaorkesterit, joiden johdosta ja hallinnosta on käytännössä mahdotonta löytää miehiä. Mä haastan jokaisen katsojan etsiin mulle naisasiajärjestön, feministijärjestön tai muun tasa-arvosta juhlapuheessa jauhovan kolmannen sektorin porukan, joka olisi ottanut julkisesti kielteisen kannan poikien ympärileikkaamiseen. Ainoana poikkeuksena lienee lapsiasianvaltuutetut, jotka on mun mielestä aika johdonmukaisesti vastustanut lasten ympärileikkaamista jo pitkään. Poliittisten puolueiden kohdalla tilanne ei kuitenkaan paljon parane. Mä kysyin asiaa esimerkiksi feministiseltä puolueelta Twitterissä, mutta vastauksena oli hiljaisuus. Ilahuttavana poikkeuksena vihreiden poliittisesta ohjelmasta löytyi selkeä linjaus ei-lääketieteellisten ympärileikkausten kieltämisestä, joskaan hekään ei ole asiaa mitenkään näkyvästi edistänyt. Tosin muut puolueet ei nopein vilkaisun perusteella ole edes ottanut asian kantaa, joten pitkät paskat vaan poikalapsille toivoo suomalaiset ykkösrivin poliitikot. Näissä hiihtokisoissa kultamitali siis ikävä kyllä joudutaan jakamaan puolueelle, joka vaivautuu edes voitelee sukset. Muita ei näy edes stadionilla. Barbaaristen heimokulttuurin edessä nöyristelevät kansalaisjärjestöt ei ikävä kyllä ole yksi. Vaan ne voi vedota esimerkiksi sosiaali- ja terveysministeriön vuonna 2015 antamaan ohjeistukseen poikien ympärileikkaamisesta. Ohjeistuksessa valtiovalta antaa siunauksensa poikien silpomiseksi sillä reunaehdolla, että toimenpiteen tekee lääkäri. Ja että lapselle on kerrottu hänen ikänsä ja ymmärryksensä edellyttämällä tavalla ympärileikkauksen vaikutuksista. Onneksi! Ministeriö jätti ohjeistukseen sellaisen takaportin, että jos lapsi ei ole tarpeeksi vanha, esimerkiksi ymmärtämään puhetta, ei vanhemmilla ole mitään velvollisuutta odottaa, että se ymmärrys siitä kehittyy, vaan silloin lapsi on vapaata riistaa aikuisten puukkoleikelle. Avainasemassa tämän väkivaltaisen perinteen kitkemisessä on ympärileikatut itse. Mä oon useamman kerran keskustellut kulttuurisista syistä ympärileikatun ihmisen kanssa ja vaikka he selkeästi ymmärtää itsemääräämisoikeuden konseptin, niin ympärileikkauksen kritiikin kohdalla joku aivan massiivinen kognitiivinen dissonanssi iskee munuaisiin ja lujaan. Osa mun jututtamista henkilöistä on ollut äärimmäisen arvoliberaaleja ja tuominnut huonottavat ja perinteet, pois lukien sitä itsensä ja ikävä kyllä lapsiinsa kohdistuvaa väkivaltaa. Tässä kiirastulessa painiville mä haluan sanoa, jos teitä on linjoilla, että ympärileikkauksen kritiikki ei ole hyökkäys teitä kohtaan, vaan huuto tarpeettoman, riskialttin ja lapsen itsemääräämisoikeutta loukkaavan perinteen lopettamiseksi. Ja jos mikään muu looginen päättely ei auta, niin ehkä me voitaisiin sitten kuunnella asiantuntijoita. Esimerkiksi Suomen Lääkäriliitto on antanut kielteisen lausunnon ympärileikkaukseen. Samaa linjaa noudattelee tällä hetkellä suurin osa eurooppalaisista lääkäriliitoista sekä muun muassa American Pediatrics Association, APA, ja Canadian Pediatrics Association, CPA, todeten, ettei ympärileikkauksesta koidu kuin korkeintaan fyysistä haittaa. Lasten ympärileikkaaminen ei-lääketieteellisistä syistä on yksiselitteisesti väärin ja tulisi kieltää kovan rangaistuksen uhalla välittömästi. Vape God.